Puhutaan sit koppiin. Tervetuloa. No niin, morjesta pojat. Morjesta. Komea nimi teidän joukkue. Mitä se on mennyt? Hei jees. Häviä ja yks. Taas on peli. No parempi ruveta voittaa. Nimi velvoittaa. Niin, niin. Ihan sen takia. Mua on jännittänyt. Ei oo paljon. Tällainen tuttu peli. Vieraita kavereita vähän. Nopeasti oppii tunteen toisiin. Me voitaisiin mennä niin, että jos sulla on kysyttävää, niin kysy. Me vähän briefataan johtoryhmän kanssa niin, että niitä asioita, mitä me ollaan nyt täällä juteltu teidän kanssa ja mitä ollaan teille yritetty ja yritetään koko ajan auttaa teitä niin kuin pelin sisällä ja sitten jään ulkopuolella ja harjoituksissa, niin vähän niitä asioita, että mitä Raipella on muistikuvia ja mitä Raipe sanoo sen suhteen tai ajattelee sen suhteen, että on kuitenkin junnumaajoukkueet, A-maajoukkueet, valtava kokemus siitä, että mitä peli vaatii ja mitä se urheilijana eläminen vaatii. Voitaisiin lähteä siitä pelistä, mikä on täällä keskiössä. Että jos sä haluat huipulle ja haluat pelaajana pelissä kehittyä, niin mitä se sun mielestä vaatii? No. Peli kuitenkin vaatii ne ominaisuudet, mitä harjoitellaan, syötöt, laukaukset, luistelut, nämä pääjutut. Niin kuin, ja. Kuitenkin kaikkein tärkein on siitä se peli, ja pitäisi pystyä, jos on, haluaa pelata, niin pelaa paljon. Sillä oppii pelaa. Periaatteessa pelaa mitä vaan, niin sä aina silmä kehittyy. Niin kuin. Jos pelaa niin kuin, että ei pelaa opi millään muulla pelaamalla. Vaikka me luisteltais 1100 tuolla noin, niin ominaisuudet kehittyy, mutta se ei välttämättä ihan sitä peliä sitten. Parantaa se aina ominaisuudet parantaa peliä, kun sulla on hyvä syöttötaito, laukaisutaito, luistelutaito, niin se auttaa peliä hirveästi. Mutta sitten se ei vie ihan sitä viimeistä silausta tuo sille pelille, jos sä pelaa paljon, niin vaikka sanotaan, että peli, joku pelisilmää ei voi niin kuin harjoittamaan, mutta varmasti voi harjoitella, että pelaa paljon, niin pelisilmä kehittyy. Se on ihan fakta. Kun paljon pelaa, niin kyllähän sä sinne sun pää pyörii ja pelaat mitä vaan. Pelaat suokapalloa, tennistä, kaksinpeliä, niin sun pelisilmässä kehittyy siinä. Peli kehittyy, silmä kehittyy aina. Puhumattakas sitten, kun pelataan jotain joukkuepeliä, jalkapalloa kesäisin tai mitä vaan, niin koripalloa. Siinähän se sitten se joukkuepelin silmä kehittyy hirveästi. Tietenkin sitä pelejä pitää pelata, jääkiekkopelejä. Että sitä voisi korostaa suomalaisessa nuorisotreenissä vaan, että pitäisi vaan enemmän pelata. Nyt ehkä mennään liikaa ominaisuuksien edellä. Semmoinen mielikuva mulla on. Mitäs sana vaatimustaso? Tai vaatiminen? Niin. Tarkoitetaan nyt, niin kuin, että mihinkä tämä nuorisourheilu tai nuorten urheilu niin kuin mun mielestä on mennyt ja nykyaika, niin se on aina ollut, niin kuin, mutta varsinkin nyt, niin tämä on aika todista totta ja todista se on ja pitää ollakin, mutta pitäisi pystyä silti niin kuin nauttiinkin siitä hommasta vähän sen, mutta se ei tarkoita, että ikinä ei saa harjoituksessa leikkiä. Niin kuin, aina pitäisi harjoitella kuitenkin tosissaan,
vaikka hymyssä suin. Tiedätkö, mitä mä tarkoitan? Kuitenkin kun mennään niin kuin joku harjoite, niin että siitä nauttii, niin menee täysillä, mutta hymyssä suin, niin nauttii siitä hommasta. Et se ei saa olla pakkopullaa, mutta se ei saa olla ikinä leikkiäkään enää teidän iässäkään. Niin kuin, että. On, saa niin kuin monelle jo sitten tässä iässä ja tästä eteenpäin, on aika todista totta. Totista totta niin kuin valmentajille ja seuroille ja kaikille, niin, kuin, niin siellä pitää silloin niin kuin olla tosissaan. Mutta ei se sitä tarkoita, että se niin kuin, semmoista on, että se sun mitään muuta pilaa sun elämästäsi, että sun tarvitse mitään murehtia mistään asioista. Kun tuut harjoituksiin, niin teet tosissaan ne hommat, niin, kuin, niin se vie jo pitkälle. Niin kuin. Okay. Me ollaan puhuttu pojille paljon siitä, että tämä on ainutkertainen juttu ja Pohjola-leirillä ollaan vaan kerran. Sä oot tullut Pohjola-leirillä minä vuonna, muistatko? Jos mietittiin 78 tai 79, okay. Jompikumpi ei osaa laskea. Mitä juttuja sulla on jäänyt mieleen sieltä ajalta, niitä semmosia, että mitkä on jäänyt mieleen omasta leiristä? Vähän pojille esimerkkejä. Että... Meillä se leiri oli niin kuin toi teidän viimevuotinen leiri, että pelattiin alueena omat joukkueet. Eikö nää ole? Oli. Oli. Silloin vanha viime alue. Vuonna oli alueet. Niin. Se meidän leiri oli silloin, että ei ollut sekoitettu. Me oltiin Hämeenä. Yllättäen voitettiin. No niin, ei se siitä. Mutta että kyllä se oli semmoinen ensimmäinen kosketus, niin kuin, vaikka oli jo kohdannut niin kuin, ja hyviä vastustajia, mutta sieltä tuli ihan se kaikki kärki tuli nähtyä niin kuin, että, ja antoi se itselle niin kuin hyvän vertailukuvan, että missä mennään. Et silloin se rupesi niin kuin se jääkiekko olemaan vähän niin kuin meikäläisen pääjuttu, niin, tai oli siitä enemmän innoissaan kuin jalkapallosta, niin kuin, sitä koko ajan oli, mutta pelasin vielä siihen saakka jalkapalloakin kesät tota noin, niin, sen jälkeen, tai pelasin vielä seuraavan kesänkin, pelasin vielä jalkapalloa. Sitten se jäi jalkapalloa. Niin. Mutta sen muistan, että kyllä se jätti niin kuin näin, että missä kärki menee. Niin kuin, ja, että se oli niin kuin hyvä semmoinen pointti itselle, jos haluaa kehittyä. Hyvä vertailukuva, että missä maakärki menee, niin tässä sen näkee, kun katselee ympärilleen. Siinä on hyvä ponnistettavaa. Ja kyllä se varmaan, jos oikein muistan, niin antoi kyllä potkua mun harjoitteluun. Sitten lähti niin vähän se totisempi touhu itselläkin. Tuossa sivusitkin on oikeastaan niitä asioita, mutta tässäkin monella sällillä varmaan tavoitteena pelata maaotteluja tulevalla kaudella, niin mitä sä näkisit, että mitä on semmosia asioita, mitä poikien pitää erityisesti harjoitella päästäkseen kansainväliselle tasolle? No, kun mä olen tuossa kansainvälisessä pelissä niin nuorten kanssa 20-pisteenä nyt 2 vuotta ja jatkan siinä, niin mä olen mennyt ihan mennyt tuohon luisteluun, että luistelu on niin kuin, se on kaiken ajoa. Se vauhti on ihan huima kansainvälisessä pelissä, vertaa Suomen peliin. Luistelun niin ominaisuudesta on ylivoimaisesti tärkein. Et ilman sitä on vaikeaa, että kansainvälisessä pelissä pärjää. Se on niin kuin yleisen viesti. Mutta sitten, että se on se iso juttu, on luistelu ja vauhti. Et se on noussut niin kuin osaan arvaamattoman kokonaisesti. Sitten, mutta se on niin se iso sana on niin se vauhti on niin aika lailla. Se on aika kova. Mites sitten me ollaan puhuttu täällä nyt pelin prioriteeteista ja hyökkäyspelin roolit, kiekollinen, ennen kaikkea kiekoton rooli noussut. Nyt siihen ollaan kovin paljon painotettu ja panostettu sen harjoitteluun,
ja sitten sen vaatimiseen pelissä, niin miten sä näet sen kontra 20 tai yleensäkin? Niin, yleensäkin jääkiekkoa, niin vähän se on niin se mun mielestä, että se mistä mä tykkään vaatia ja haluan nähdä semmosia pelaajia, että jotka haluaa sitä kiekkoa. Että se on niin se juttu. Liikaa on pelaajia, jotka menee piiloon. Piiloon ei saa mennä sinne niin on, että pakin taakse tai pakkipari, ettei tarjoa sitä aina sille toiselle tai mitä vaan se tarkoittaa. Kiekkoa pitää uskaltaa ottaa haltuun itselle ja auttaa kaveria. Niin se on jo niin sen pelisilmän yksi parhaimpia ensimmäisiä ominaisuuksia. Sä haluat sitä kiekkoa. Niin kun haluat kiekkoa, niin sit sun peli vaan paranee. Se on yksi helpoimpia teitä, että sun peli paranee, että sä haluat sitä kiekkoa. Se vaan on, että mitä useammin se sulla on, niin sitä enemmän saa pelissä sisällä. Se on niinku helpoin fakta, mitä mä näen tässä jääkiekossa. No mä voin kysyä vielä sellaista, että vähän sivuttiinkin jo tossa, että sulla oli jalkapallo mukana nuorena harjoitteluna, niin mitä muuta kuuluu omatoimiseen harjoitteluun, mitä muita urheiluja sulla on mukana? No, yleisurheilua sitten harrasteltiin. Seiväshyppy oli semmoinen meillä kotikunnilla, ihan vaan pellolla seiväshyppy, että siitä oli kovia kisoja. U-seipäällä painettiin 2,5 metriä pikkupoikana. Heinäpäällä. Se oli semmoinen niin jäänyt mieleen, että sitä tehtiin aika paljon, että siitä tuli semmoisia niin keskenään kilpailuja. Mites sitten niin omatoimisharjoittelussa, minkälaisia lajeja sulla oli joukkuelajien lisäksi? Mitä sinne kuuluu omatoimisharjoitteluun? No, kai se oli juoksu. Joo. Lähinnä juoksua. Juoksua on paljon on juossu. Mites kun sä pelasit tosi pitkään, niin mites lihashuolto ja sen merkitys nyt, kun siihen on vielä mahdollisuus ja sitten ennen kaikkea kun ikä alkaa tulee? No, mullahan kävi vanhanaikaisesti sitten, kun mä innostuin siinä nuorena reenaan aika kovaakin. Ja ilman lihashuoltoa ja sitten mä nuorena poikana hajosin, mutta meni selkä. Tuli onnistu issiasvaivat pahat ja jalat meni alta. Onneksi mä olin niin nuori, niin se ei päättynyt siihen ja sitten mut pikkuhiljaa korjattiin. Ne hieroja korjasi sitten ja sitten alkoi vähän niin kuin uusi urheilijan elämän kautta lihashuollon. Että mä oon kantapään kautta sen oppinut, että nyt tässä kasvuiässä niin kannattaa ottaa mukaan kyllä heti aika aktiivisena. Että eikä kuin mulle, kuitenkin harjoittelen, tuutte harjoittelemaan kovaa. Niin Kyllä sillä monta vammaa säästää. Että mulla on kyllä faktaa siihen sanota, kuinka kannattaa tehdä. Mä en tehnyt sitä yhtään ja harjoittelin 7-18 vanhana tosi kovaa. Niin sitten jo 20-vuotiaana rupesi tuntua ensimmäisiä kerroja ja 22-vuotiaana, oli rupesin olemaan pelejä pois jo ja tällä hetkellä se paheni ja paheni. Nyt jos on pojilla kysymyksiä, niin nyt on sen aika. Mä vielä tarjotan sitä, kun valittiin siihen tähän maajoukkueeseen ensimmäiseen. Silloin oli yksi 4 maan turnaus. Mitäs pelejä nyt on 16 vuotta? Se alkaa niin, että on lokakuussa 3 Saksa-peliä. Joo. Ja ensimmäinen niin kuin turnaus on sitten Nordic Cup ennen joulua. Joo. Missä on Pohjolan mestaruus. Ruotsi, Norja, Tanska, Suomi. Pohjoismaiden mestaruus. Meillä oli se merikäyksessä, oli se 1-4 maan turnaus oli silloin. Jossain vaiheessa kautta. Mulla meni toi reisiluun murto sitten. Mä missasin sen, oli kova paikka. Ja ensimmäiset maa ottelut pelaamaan. Kerkisin on muutaman pelaan sen jälkeen. Viesti vaan, että jos kyllä sitä sitten kerkiää vielä.
Oliko se joku kysymys? No oikeastaan ei nyt voisi olla, että jos on pojilla kysymyksiä, niin pojat vois nyt kysyä. Se olisi vielä hyvin aikaa. Nyt olisi aika hyvää tietoa siitä sun peliuran kehittymisestä, jos haluat siihen tietoa. Tuo oli hyvä pointti, tuo lihashuolto. Kuulottavasti saa neuvoa sitä. Se on iso juttu, se auttaa siinä. Se varmaan lihas kehittyy ja myöskin kun se on hyvässä kunnossa, niin paremmin. Ja kaiken puolin on mukavampi olla, kun ei satu ja särine. Ja Teemu Selänne on paras esimerkki siitä. Me laataan se edelleen ihan huipulla ja se on aina, se on iltasi venytellyt. Varmaan tänä päivänäkin vielä, niin se on sen 30 vuotta venytellyt kohta. Puoli tuntia, jopa tuntiakin iltasi. Mikä on luonteen merkitys, koska pelaaminen, harjoittelu ei ole aina hauskaa? Joo. No niin se tässä näin pitkällä uralla pelas pitkään, niin eihän se kyllä siinä niin paljon mustia päiviä tulee. Niin pelien kuin harjoitusten kaikkien suhteen, että kyllä se sitä, tämä jääkiekko vaatii hirveästi sitkeä. Sitkeä pitää olla, kun ei se mene niin kuin elokuvissa, että kaikki onnistuu. Kaikki saa olla hirveä määrä vastoinkäymisiä. Vaan ulospäin se voi näyttää, että ollaan aina on, että sitä, se on hirveä määrä vastoinkäymisiä, mitä joutuu urheilussa käymään läpi, kun sä oot pitkään mukana. Siihen pitää niin kun oppia heti alusta saakka ymmärtää, että ne vastoinkäymiset on niin kun voittamista varten, että sitkeästi vaan taistelee ja harjoittelee ja välillä se peli ei käy, ei onnistu ja on loukkaantumisia, on sitä sun tätä. Välillä se ei ole, se harjoittelu on vähän kivaa ja kaikkea mahdollista, mutta niin on sitkeä vaan ja jaksaa puhtaa niin kuin niinä huonoinakin päivinä. Niin kuin uskon, että aina se aurinko paistaa sitten risukasaankin jonain päivänä, kun on sitkeä ja vaan jaksaa. Ja se just vaatii sitä luonteen kovuutta ja sitä kautta se kovettuu, kun sä ei nuoremmasta aloita tulleen sitkeä ja taistelet vähän sitä vastaan, niin se vaan kovenee, se ei aina tunnukaan sitten niin pahalta, kun tulee pahoja vastoinkäymisiä. Sitten meillä on ollut ykkösprioriteettina ja isoimpana asiana, mitä ollaan joka peleissä painotettu, maalin tekoa. Siinä on hyvä päämäärä luomikiekolle. Siinä on tiputtu vähän maailman kärjessä. Siinä on hyvä. Maalin tekoa, niitä tarvitaan. Kuitenkin se maalit ratkaisee tämän pelin. Niistä on suurissa pulaa. Että ilman muuta, että siihen se on hyvä satsaus. Sitä kannattaa aina kehittää. Me ollaan tiputtu laukauksessa ja maalinteossa vähän niin kuin maailman kärjestä. Isommissakin pojissa. Kun niin teillä on vielä hyvä maku. Puitaa sitä omaa puolta. Se ei onnistukaan se laukominen kuin ampumalla vaan paljon toista. Miten sä näet, sit jos ajatellaan taas niin kuin kansainvälisiin 20-vuotiaisiin vertailupuheena, niin jotta maalin tekoon edes pystytään, niin mitkä on niitä asioita, mitä laukauksen laadusta, tukitoimista, niin mitä siellä pitäisi näkyä koko ajan, kun me ollaan niitä asioita nimenomaan avattu sen maalin teon sisällä? No kyllä, siinä se taas tulee se luistelu. Ja sitten se maalille meno, niin kun, että sinne pitää miestä saada nykykiekossa. Luistelu auttaa siihen, kun olet aktiivinen, niin sä kerkiät sinne. Ja sitten sinne vaan painavia laukauksia. Niin kun, ja sitten kiekko, kuitenkin tästä maalineesta ne maalit tehdään pääasiassa. Niin sinne kun uskaltaa mennä ja siellä olla valmiina, niin sieltä niitä maaleja tulee.
Se on varmaan tilastollinenkin fakta. Me tehtiin 4 riparimaalia ekassa pelissä. Niin, siinähän se on. Sieltä ne maalit tehdään. Jos se kiekko yleensä, jos se kiekko täältä menee maaliin, niin joku siellä edessä on ollut tai mennyt vedestä tai jotain vastaavaa. Eli se on vähän niin kuin sen ansio. Onko nyt kysyttävää? Niin, on nyt kysyttävää. Haluan kaikki maailman jutut jutella tässä. Se joo. Kiitetään Raipe. Tanttari, mutta pelaatte. Hyvä. Ei muuta kuin tsemppiä peli. Kiitos ja hauskaa. Hyvä. Kymmenen yli ottelupalaveri, pistä mailat luistelut tikkiin.